Joo, sä, Ole hyvä, Junnu. joo, mä odotan sulta tiukkoja kysymyksiä. Nyt voi sanoa, että tervetuloa vaan ja sen takia, minkä takia mä nyt oikeastaan olen tässä, niin mitä voi sanoa, se huipentuu siihen mun korona-aikaan, niin sitten kun siinä meinasi käydä köpelösti, niin sitten mulla oli nämä kaksi jaetta, josta se toinen jae oli just tämä, että en minä kuole, vaan elän ja julistan Herran töitä. Mm. Ja mä tiedän, kuka viisas, joka omistaa esimerkiksi lehmän, ei tapa sitä, jos se vielä pystyy lypsämään. Niin se on tärkeää. Niin, kun mä vielä tässä toimin, niin tämä on yksi sellainen tärkeä, minkä takia mä olen tässä. Ja tästähän varmaan sitten puhutaankin jollain lailla. Tämä on ihmeitä täynnä. Joo, ja sitten mä toivon, että sä puhut vähän siitä kysymyksestä, että mitä musiikki sinulle merkitsee. Joo, no voimme tietysti siitä aloittaa. Eihän me tietysti tiennyt. Eihän musta muusikko pitänyt tulla. Ei se ole, mä oon sellaisissa ympyröissä ollut ollenkaan. Ja en mä tajunnut ollenkaan, että sehän on se punainen lanka mun elämässä, mikä on johdattanut ja vaikuttanut kaikkeen, mitä mä teen. Niin siis onkin musiikki. Ja sehän se on just jännää tässä, että se voi olla kenen kohdalla tahansa, että sä et tiedä, mikä se asia on, koska kaikki näytti siltä mun elämässä, että se, mikä musta ei voi tulla, niin on muusikko. Niin sitten musta kumminkin tuli muusikko. Ja sitten siis miten Jumala toimii, niin se on just silleen, kun näyttää, että kaikki olosuhteet viittaa siihen, että niin kuin minunkin kohdalla, että mä olin 25-vuotias ja vielä työtön sekatyömies ja sitten tehnyt hyvin raskaita töitä vaan niin kuin 15-vuotiaasta lähtien. Että eihän tällaisesta voi muusikkoa tulla, siis niin kuin ammattimuusikkoa. Mutta jälkeenpäin mä ymmärtänyt, että Jumala oli ihan toista mieltä. Ja sitten me usein ajatellaan, että niin kuin mäkin olen sitten valitellut ja surrut paljon, että että kun mä joudun lapsuuden viettää, että sanotaan 15-vuotiaasta lähtien, niin tuonne 25-vuotiaaksi melkein, niin että mä teen pelkkiä raskaita töitä, että eihän se sellainen, kun noin, joiden kanssa mä nyt soitan, kaikki kollegat, niin lähes, niin ne on kaikki opiskellut musiikkia ja sormet on pehmeät ja taipuisat ja sitten mä oon siinä, että eihän siitä mitään tule. Ja se kannata, niin siinä kävikin sitten niin päin, että musta sitten tulikin. Ja sitten nyt vanhana mä oon tajunnut myöhemmin, että se on se voima, mitä Jumala on minussa käyttänyt. Just se, että mä joudun tekemään ihan jotain muuta. Ja sen takia musta tuli tällainen niin kuin improvisoiva muusikko ikään kuin, koska tuli tilanteita, mun piti jotain tehdä niihin, niin mä tein sitten. Ja se meni sillä lailla, että se ei perustunut koskaan tuollaiseen tietoon, se perustui enemmänkin tuollaiseen mututietoon. Että tämä on vaan sellainen niin kuin rohkaisu, että me ei koskaan tiedetä, miten se homma menee. Ja sitten tämä niin kuin menee ohi vaan tästä läpi niin kuin elämän loppuvaiheessa. Nyt kun mä, siis monet teistä vielä, niin kumminkin ajattelee tulevaisuutta. Vähän ei ajattele siinä mielessä enää tulevaisuutta. Se on nyt tämä päivä. Se on tämä päivä. Mä elän sitä tulevaisuutta, mikä oli. Niin mä en olisi ikinä selvinnyt hengissä näistä asioista, jos en mulla olisi ollut niin sellainen fyysinen se tuohon niin kuin täysikäisyyteen saakka. Niin sitten se kääntyikin. Jumalahan kääntää minkä tahansa asian niin kuin eduksi. Sen mä oon huomannut. Että tämä on se lähtökohta. Se kysyit jotain, Merja. Niin, että se, mitä se musiikki sulle merkitsee. Mitä se, On kuullut, että sä sanot, että sua on niinku vaikea, niinku, että et sä et vaikutu oikein helpolla mistään musiikista, mutta kumminkin niinku musiikki on sun elämässä sellainen iso, iso asia, niin mitä jos se otettaisiin sulta pois? no mä en nyt tiedä, tarkoitatko se että sitä, että mä lopettaisin soittamisen näin, niin se onnistuisi kyllä nyt, mutta sehän on muuttunut. Siis musiikkihan merkitsee
mulle älyttömän paljon. Esimerkiksi se aamutsoomi, se on siis aika ällistyttävä juttu, niin kuin olen kirjoittanut kyllä sitä johonkin, niin Zoomi, sehän oli silleen, kun se alkoi muutama vuosi sitten, mä soitin aika paljon, mutta enää mä en soita enää ollenkaan siihen, koska se on se muuttunut se juttu, niin sitten helposti sitä voi tulla, että mä oon kirjoittanut ihan itse asiassa pari viikkoa sitten, eikä sitäkään. On aikoja, kun sinua tarvitaan. Sitten tulee aikoja, kun sinua ei enää tarvita. Mutta älä katkeroidu. Siitä alkaa aika, kun sinä tarvitset. Että se menee vieläkin se, että sitten se on jännä, niin kun sä puhut tästä musiikista, niin vaikka se olisi kuinka vaatimatonta tänä päivänä, se vaikuttaa hirveästi minuun. Se liikuttaa minua ihan hirveästi siis tänä päivänä, koska se siis mä oon oppinut tällaisen asian niin kuin aikana oli silloin, kun oli tätä virtuositeettia silleen, sitä tuli käytetty eikä ollut sillä lailla vielä sisällä näissä, niin joskus meni lavalle. No täällä on monet kuullut, mutta se on hyvä muistaa aina, että lavalle meni virtuosi, mutta alas tuli virtuaasi. Että se ei sitten, se ei ole enää, se ei koskaan, Jumala ei ikään kuin meitä sen perusteella, niin kuin mä ymmärrän, sen perusteella määrittelee, kuin hyvin me tehdään se asia vain. Mulla on, siis kun monet niin kuin tässäkin iskee, kun ei tiedä, mikä on heidän kutsumuksensa. En mäkään ole koskaan tiennyt, mikä mun kutsumus on. Mä oon vaan yrittänyt tehdä sen, minkä mä teen niin hyvin kuin mä osaan. Sitten kun mä huomasin, että musta ei ole näköjään mihinkään muuhun kuin muusikoksi, niin mä sitten panostin 100% siihen musiikkiin. Ja silloin kun sä teet sen niin hyvin, että kun mullakin on mielestäni sellainen suhde Jumalaan, että mä puhun suoraan hänelle, me keskustellaan keskenämme ja sitten välillä nauretaan ja sitten mä esitän hänelle jotain kysymyksiä, eikö tämä olisikin hyvä idea. Sitten me nauretaan molemmat mä tajun kuinka huono se idea on. niin mutta se menee siis, joo, hetkinen, joo. Se menee siis tällä lailla, minkä mä oon oppinut, kun mä teen sen niin hyvin kuin mä osaan, niin mä voin Jumalan edessä sanoa, että tein sen niin hyvin kuin mä osasin. Ja se riittää hänelle, vaikka se olisi kuin pieni asia. Ei se ole se, että mun pitää odottaa jotain suurta asiaa ja mulla on sellainen ja kutsu sinne ja sinne. En mä tiennyt näistä kutsuista mitään, mutta Jumala käyttää sinua aina siihen, minkä sä teet hyvin. Se on se lähtökohta. Tai näin mä sen ymmärrän, kun mä olen niin monasti joutunut soittamaan siis kaikennäköisissä tilanteissa, että tämä on ihan, ei voi olla totta tällainen. Sitten mä oon ajatellut sit omaa asennetta siinä, että joo, ei kun mä nyt teen tämän niin hyvin kuin mä osaan. Se on aina ollut, lopulta se on ollut tosi hieno tilaisuus. Mä oon jälkeenpäin ajatellut, että olipa hieno juttu. Että tämä siis musiikki siinä, että kyllä se vaikuttaa hyvin paljon, mutta se ei enää vaikuta sen kautta, että se on niin loisteliaasti soitettu tai jotain sellaista. Se ei vaikuta enää samalla lailla, koska se on, kyllä mä oon tähän sitäkin jotain. No esimerkiksi täällä on tällainen asia, jotkut on kuullut tämän, en tiedä, joku viisas on sanonut, perustukoon musiikkinne rukoukseen, sillä rukouksessa on se muuttava voima. Ja sitten vaikka se on kuinka vaatimatonta, mutta jos siinä on se aito yritys ja olla joku laulaa hyvin falskisti ja ei oikein muista mitään ja tekee, mutta silloin se aito henki siitä, niin se on niin kuin rukousta ja silloin sen vaikutus on just paljon enemmän kuin sitä itse ajattelee. Ja tämän kun oppii ymmärtää, niin sitten tulee sellainen lepo, mikä mulla oikeastaan on näissä mun tekemisissä nykyään, niin se on, se on tällainen. En mä tiedä, pitäisikö mä sitten niin, eikö puhu vaan, Merja. No
toi on kauhean mielenkiintoista toi, kun sä sanot, että se mitä sä teet ja soitat, niin sä soitat sen niin hyvin, kun sä osaat. Ja tämä on niinku tämä rajapinta, sen luonnollisen ja yliluonnollisen välinen rajapinta, niin on kauhean mielenkiintoinen, kun me helposti ajatellaan, että joo, että me vaan rukoillaan ja sitten Jumala tekee loput. Mutta sun elämässäni sä oot tosi paljon treenannut ja nimenomaan tämä periaate, että sä teet sen niin hyvin kuin sä vaan suinkin pystyt. Se on tosi mielenkiintoista. No, se menee näin, että sen takia, koska mä en voi mennä Jumalan eteen ja sanoa, että mä tein parhaani. Niin, Mä heitin sen tosta noin, niin silloin mä kuulen Junnu, älä viitti. Ei se noin mennyt. Vaan mä niin, teen niin hyvin kuin mä osaan. Ei Jumala meitä vaadi enempää. Siis tämä on äärettömän tärkeää, koska mä huomaan, että monet ne kokee, että ne ei minusta ole siihen ja ei minusta ole tohon. No ei meistä olekaan siis. Mähän olen tehnyt konkurssin kymmeniä kertoja tässä hengellisellä alueella, niin se on aina ollut Jumalalle mahdollisuus viedä se asia, asia eteenpäin. No tämä musiikki, mistä se on mulla oikeastaan lähtenyt tässä, niin oli se tämä Psalmi 51. Psalmi 51 ja 19, sehän on se, että hänelle Jumalalle kelpaava on tämä murtunut ja särkynyt henki. No mä olen tällainen henki siis, ilman että mä tiesin sen aikana, niin että mä olen tällainen, koska se on sellainen onnenkantamoinen ollut siihen aikaan, kun minä olin pieni, niin ei sellaisia ollutkaan, että voi voi, kun sinut on hylätty ja voi voi, kun se on kohdeltu noin. Ei sellaista ollut, sellaisia käsitteitä ei ollut siinä, missä mä liikuin. No, se oli vaan tämä tilanne ja sitten se taas mennään eteenpäin. Mä en koskaan jäänyt sit siihen niin kuin makailee niihin, mä oon vasta jälkeenpäin sitten tajunnut, että mitä kaikkea se on ollut. Niin silloin mulla on ollut se asenne, että tässä nyt mennään jotenkin, mitä mä sanoisin tässä. No siinä tämä näin, se särjetty henki, niin se on jännä. Mä vaan haluan näyttää tälle se psalmi 51 ja 19. Mä haluan tästä näyttää, se on aikojen kuluessa siihen yhteen jakeeseen. Ei se oikein näin. No nyt näkyy vähän. oh, Ei joo. tarvitse nähdä enempää, mutta se on näin paljon yhdestä jakeesta tullut asioita, mitä mä oon vuosien mittaan laittanut. Eli paperi täyteen. Joo, se on ihan hirveästi täyteen. Niin mä jotain sanon, se särjetty henki, mitä mä oon sit ymmärtänyt, ei nuole haavojaan, vaan on sisäisesti parantunut ja ehjä. Siis, eli särjetty henki. Mikä se itse asiassa on? Se on kirjoittanut tänne ymmärtämättä sitä. Se on Jumalan rakkauden henki sinussa. Silloin kun sä oot särjetty henki, siis jonka Jumala on saanut särkeä. Mä ajatellaan, että nyt on rikkonut ja pistänyt ihan nuijinut maan tasolle. Ei se on niin, vaan se on Jumalan rakkauden henki sinussa. Ja se on ollut niin kova juttu sitä ja sitä, en mä sitä ole ymmärtänytkään sillä lailla. No, mutta musiikki, niin se on kaiken kaikkiaan, se on ollut se, no siltä kauttahan mä oon saanut elannon ja sen kautta silloin alkuvuosinahan se oli sellainen, kun mä oon ollut sellainen särjetty rikkinäinen henki, niin se oli se, siis tälleenhän Jumala käyttää hyväkseen. Kun susta tuntuu, että sä et ole mitään, koska mähän on aina ollut tällainen niin kuin erittäin syvä tällä arvottomuuden henki minussa. Se on minussa ollut aina. Ja en mä niitä tajunnut, ne on tullut vasta sitten, kun mä tulin uskoon, niin rupesi paljastumaan nämä tällaiset asiat. Niin totta kai, tämähän on ihan vanha juttu, tämähän, vaikka kuinka monet kokenut, että se ainoa, millä ne on pärjännyt elämässä, on sitä, että ne on halunnut, että ne pätee. Niin mä oon ollut, se musiikki on ollut mulla se,
enkä mä vieläkään, kun mä katselen itseäni, kuka voi olla kiinnostunut tällaisesta tyypistä? Siis muuta kuin sen musiikin kautta. Ja siinä se musiikki on ollut äärettömän tärkeä. Mä kuvaan vaan jonkun jutun. Mä olin jo 80-luvullakin, mä olin hyvin tunnettu ja mä muistan yhden tilanteen, niin mentiin tekemään levyä, siis sellaista live-levyä ihan jazzklubiin vaan Helsingissä. Ja sitten siinä oli basistina sellainen maailmankuulu amerikkalainen, afroamerikkalainen kaveri soitti bassoa. Ja mä olin aivan kauhusta kankea, kun se oli soittanut siis sellaisen kuin John Coltrane, maailman kuuluisimpia soittajia, jatsareita, niin se oli soittanut sen bändin ja mun piti muka päättää, mitä tehdään. Sehän oli mulla kauhea katastrofi. Se oli ihan hirveä. Ja rumpali oli niin vihainen ja kärttyinen minuun, että kun mä en pystynyt mitään tekemään, niin no mä soitin henkeni hädässä. Eli koska mun elämähän on vähän mennyt, kun mennään nyt tätä kuvaa vaan, että se voi olla näin. Koko elämäni melkein mä oon elänyt veitsikurkulla. Ja se tarkoittaa sitä, että mä oon koko ajan joutunut kyttää, että missä mennään ja mihinkähän mä nyt joudun ja mitä nyt tapahtuu. Ja en mä ole sitä ymmärtänyt, mutta se on ollut tällaista. Ja sitten mä vaan kuvaan nyt tässä tilannetta siellä klubissakin, niin sitten, no siitähän tuli hyvin merkittävä levy jälkeenpäin. Vaikka se on täynnä tuskaa, että sitten kun mä tulin uskoilemaan, että tätä ei voi enää kuunnella kukaan, se olisi ollut nyt hyvä niin kuin Tuskafestivaalille sellainen taustamusiikki, se levy. Ja mutta ei se enää tunnu sellainen. Siinä se tuntui siis tällaiselta se levy. Ja no kun se tehtiin se levy ja sehän oli, no se on niin kuin Pohjoismaassakin, monessa on ollut sellainen ihan, mitä ne on kuunnellut, tietyn tyyliset, ne on kuunnellut ja opetellut niitä, mitä mä teen. Ja mä en ollenkaan ymmärtänyt, että mulla on sellainen vaikutus ollut tällaisiin. Niin sitten siellä oli jotain muuta joskus myöhemmin, niin mä en pystynyt menemään sinne samaan klubiin, koska mä ajattelin, että ihmiset ajattelee, mitä tuo Junnu täällä tekee. Mutta silloin kun mä soitin, niin silloin oli oikeus mennä sinne. Että se voi olla ihan tällaista, mutta Jumala käyttää, että jos sä kokeet, että no mä oon nyt vaan tällainen surkimus ja näin, niin eihän musta ole mihinkään. Ei olekaan, mutta Jumala voi käyttää sinua. Se on se paras mahdollinen, mitä hän voi käyttää oikeastaan. On sellainen, hän käyttää sun lahjoja. Ja tässä mulla on tämä yksi asia, mikä mulla on tärkeää. Mä aina toistan tätä välillä, että aina kun me rukoillaan ja kaikki tehdään, ainakin se koskee minua, että tämä oma vastuu. Mä en voi heittää kaikkia vaan Jumalan vastuulle. Mä rukoilen ja nyt se Jumala hoida tämän vaan. Mun pitää hoitaa, mulla on se oma vastuu, mikä mun pitää tehdä. Ja se liittyy just tähän näin, että kun mä teen niin hyvin kuin mä osaan, niin silloin mä voin Jumalalle sanoa, joo, mä tein niin hyvin kuin osasin. Ja sitten sieltä tulee Jeesus, niin teit. No joo, kato, kun me tiedetään, että sä harjoittelet ja treenaat ihan hirveästi. Ja Ei. sä oot ihan kuuluisakin siitä, että sä treenaat, niin kuin Jukka Leppilampikin on sanonut, että muut lähtee jonnekin kahvitauolle, niin sä jää treenaamaan. Niin tämä varmaan liittyy tohon asiaan. Joo, mutta se liittyy nyt paljon se, että kun täytyy muistaa, että kun mä Sibelius Akatemiaan pääsin sitten 25-vuotiaana, muut oli jo yleensä valmiita. Ne oli opiskellut jo 10-15 vuotta jossain, mä en ollut mitään. Mä olin vaan soittanut yhdessä tanssibändissä, tehnyt hirveän raskaita töitä, niin kyllähän mun jotain piti tehdä. Ja sitten se käsitys, että mä treenasin niin hirveästi. Kun mä olin studioissa montakymmentä vuotta ja tuhansia levytyksiä, jos mä oon mukana, niin kun muut juoksee kuuntelemaan, mitä se on, niin mä mennyt, mä soittelen siitä. Se oli 15 minuuttia tai jotain, tällaisia pieniä pätkiä, näitähän mä tein koko ajan. On mulla ollut sellaisia kovia harjoitusjaksojakin, mutta kyllähän jotkut sanoivat, että jos mä treenaisin yhtä paljon kuin Junnu, niin mä olisin yhtä hyvä, voisi ollakin. Ja sitten tämä, että vain lahjattomat harjoittelee. Sitten se menet jenkkeihin, niin jos et sä ole erittäin lahjakas, ne sanoo, älä edes aloita. Asenne on ihan toinen. Ja kaikista kovimmat ne on treenannut todella paljon. Ja tehnyt koko ajan sitä juttua, että se, kyllähän mua hävetti hirveästi
Siis aina se, kun mä olin niin paljon vanhempi kuin muut, koska eihän mä muusikkoon pitänyt tulla. Mä jouduin sitten sinne kaikkeen tällaiseen, että no joo, mutta se musiikki, se on vaikuttanut koko mun elämäni läpi, totta kai, koska siitä on tullut kaikki nämä elanto ja tällainen. Ja sitten se on ollut mulla niin kuin veitsi kurkulla sen takia, että mä oon joutunut sellaisiin tilanteisiin, joita mä oon katsonut ylöspäin vaan tollanenkin. Voi tollanen kuuluu, sitten mä joudun soittaa sen kanssa, voi kauhea, miten tämä menee. Ja sitten mä oon niin kuin läpässyt ne, että se on mulla ollut tällaista siis koko ajan niin kuin hyvin tiukkaa. Se ei ollut sellaista, että tämä menee helposti tämä juttu, ei ollenkaan. Mm. Mutta musiikki on ollut, ja sitten kaikki se tietysti, sehän on tuolla mulle paljon kuuluisuutta, se on tuolla mulle paljon sellaista ikään kuin kunniaa. Mä oon saanut melkein kaikki palkinnot, mitä voi saada. Ja sitten mä aina ihmettelen, että miksi mä oon tonkin saanut ja miksi mä oon tonkin saanut. Ja sitten ainahan se sitten on, tälleen se on mennyt. No mutta toi, että kun sä oot puhunut siitä, että upotetaan rukous musiikkiin ja musiikki rukoukseen, niin ja sit sä oot toisaalta sanonut, että sä aina soitat samalla lailla. Mutta mua kiinnostaisi kuulla tää, että et erityisesti niin miltä sun sydämessä tuntuu, kun sä soitat rukousta. Tai sitten, että miltä sun sydämessä tuntuu, kun sä soitat muille särkyneille. Kun se on aivan ihanaa, kun sä siellä klinikalla, niin sä kierrät ympäri sitä olohuonetta ja meet soittamaan jollekin ihan henkilökohtaisesti. Niin miltä sinusta se tuntuu sillä hetkellä? Kun jotenkin, että ihan kuin että se murtunut ja särkynyt, niin osaa ymmärtää sitä toista murtunutta ja särkynyttä. Onko sä tässä perää? No, siitähän se johtuukin. Ja mä oon sanonutkin joskus, että mä katson sinne ihmisiin silloin aikana, kun me itsekin oli aika surkeassa jamassa, niin mä tunnistan tällaiset ihmiset. Siis ikään kuin tuolla on kauriin silmät tai jotain, se on ihan tollainen, sen tunnistaa, mutta että joo, se on sellainen, tulee sellainen valtava myötätunto. En mä tiedä, voisinko mä tässä, löysin tällaisenkin sivun täältä. Siis rukousmusiikki ei ole sama asia kuin rukoilla musiikilla. Mutta täytyy muistuttaa yksi asia, joka oli tämän koronan jälkeen, niin Riitan kanssa, siis vaimoni tässä, rakas vaimoni, jos ei joku satu tietämään, niin tässä, että miten tämä klinikan käy, että onko tässä enää mitään, niin sitten tuli tällainen ajatus mun mieleen, että miten sä rukoilet, jos sulla ei ole sanoja? Se on niin, tämä on niin kuin se tekee se helpoksi tavallaan. Sä voit laulaa jonkun rukouslaulun, sä voit rukoilla sanoilla ja kaikilla, mutta jos ei sulla ole niitä sanoja, niin se pitäisi jotenkin pystyä siis ilmaisemaan, niin se antaa mulle sellaisen haasteen myöskin. No tässä kumminkin mä oon kirjoittanut joskus, tämä on vuonna, joku vuosi, no, tämä on tätä aika uusi, tämä on vuonna 2020. No ensinnäkin se alkaa tällaisella. Rukouksen syvin kohde on ensirakkaus. Se on liekki, joka tekee Jeesuksesta Pyhän Hengen synnyttämää todellisuutta ja avaa oven Isän tykö. Ja sitten kun se menee näin, että siis mä voisin vähän alustaa tätä ensirakkaus. Siis kuinka tärkeää se on aina palata. Siis me tiedämme, me ollaan oltu ehkä kauankin uskossa ja tapahtuu kaiken näköistä ja ei niin kuin Jumala puhu oikein eikä tee mitään, niin jos meiltä kuolee se ensirakkaus, niin mä oon huomannut sen tällä niin kuin musiikissa. Sitten joskus mä kuulen TV:stä tai radiosta, niin tulee joku kappale, joka on joskus, jonka mä oon kuullut silloin, kun mä kiinnostuin musiikista. Se on jännä, kuinka se sytyttää. Mä muistan kaikki ne asiat, mitä oli silloin. Niin se on se ensirakkaus, että mistä alkoi tämä asia yleensä. Mä aloin tätä tekemään. Mikä oli se asia? Sitä ei saisi niin kuin unohtaa. Ja mulla se on äärettömän tärkeä se. Ja sitten
just tämä ensirakkaus. Ensirakkaus. Ja sitten, no okei, rukousmusiikki ei ole sama asia kuin rukoilla musiikilla. Sehän voidaan ottaa joku rukouslaulu tai joku. Ensirakkaus sytyttää rukouksen, jonka polttaa tiensä aina Jumalan luokse. Ensirakkaus on myöskin luovuuden lähde. Kaikki on silloin uutta. Teet asioita, jonka lopputulosta et vielä tiedä. Se perustuu enemmänkin innostukseen kuin tietoon siitä, miten se tehdään. Se on täynnä mahdollisuuksia aiheuttaa ihmetystä. No jotenkin tällä lailla se on, kyllä se no, ensirakkaus on tässä se. Etkä, sitä kannattaa aina miettiä. Mä aina välillä mietin, ja se on mulle tullut niin kuin musiikin kautta sillä lailla selväksi, että kaikki tällaiset Nature Boy, tällaiset laulut, kun mä kuulin, tai joku, vieläkin muistan joskus, onkohan se ollut 50-lukua, oliko sitäkään, että mä en tiennyt mistään musiikista, että mä olisin kiinnostunut, niin rytmiä veressä ja Glenn Miller Story, tällaiset elokuvat, niin kuinka ne vaikutti ja vaikuttaa vieläkin. Niistä on lähtenyt se sellainen, että tässä on jotakin. Se ensirakkaus ja sitten se usein meillä on vaikea. Sen takia, kun mä täytyin pyhällä hengellä, tai synnyin uudesti ja täytyin pyhällä hengellä, mikä tapahtui tämän pöydän vieressä yksin ollessani, niin mä joudun palaamaan aina siihen. Sitten mä joudun palaamaan asioihin. Jumala muistuttaa, että sä muistatko sen jutun? Vieläkö sä voit väittää vastaan? Se on tällaista tämä keskustelu meillä niin kuin korona-aikana. Kyllä mä sanoin, että eihän tässä näin pitänyt käydä. Olisin sitten sanonut suoraan, että mä en enää halua kuulla sun soittoasi, koska mä halusin kuolla, koska mä olin tukehtumassa. Just niin, nämä tällaiset asiat. Kuule, sanois uudestaan se lause, että se on eri asia niin kuin soittaa rukousta ja soittaa, miten se nyt menikään. Niin, okei. Rukousmusiikki. Otetaan nyt Niin. rukousmusiikkia, otetaan näitä virsiä, mitä vaan kaikkea, näitä kaikkia näitä lauluja. Niissähän on se henki olemassa ja se on siitä kiinni. Rukousmusiikki ei ole sama asia kuin rukoilla musiikilla. Ja tämänkin mä oon oppinut aikanani ihan tuolla jatsin puolella, kun se erään kuuluisan rumpalin kanssa me soitettiin, että meidän piti harjoitella niin kuin balladia, tästä hidasta. No yleensä se tehdään, otetaan joku kuuluisa ballaadi, sellainen hieno laulu ja aletaan soittaa sitä. Ei me sitä tehty. Me soitettiin ihan puuta heinää, mutta se piti kuulostaa siltä, kun se olisi maailman ihan niitä ballaadi. Niin siinä on huikea ero. Siis se, että sä otat jonkun, nyt ollaan tämän alla, tällaisen otsikon alla tehdä tätä ja tätä. Vaan, no en mä tiedä miten tämä, mutta siis mulla tämä on tapahtunut se, ja sen takia mullahan on, mä voin vaan sanoa omasta puolestani, mutta ehkä se avaa ihmiselle jotain. Miksi tämä on nyt viimeisiä asioita, mitä mä oon tajunnut omasta soitosta, koska mä kuulen sitä niin paljon, kun niitä löytyy äänityksiä 70-luvulta, jotka on aivan huikeita. Ne on ihan siis huikeita, että onko se äijä soittanut tuollaista. Ja se on kaikki tapahtunut siinä extemporeen, niin, niin mitä mun pitikään sanoa? Kaikki toimii, mä sanon sen ihan kohtaan. Pitäisikö laulaa välillä? Ei. Jollain tavalla se kai liittyy siihen, että mikä ero siinä on, kun rukousmusiikilla ja kun rukoilee musiikilla. Se katkes oli erittäin hyvä. Siis mulla se on tässä olemassa. Siis täälläkin. Koska toi on kauhean mielenkiintoista, kun ihan tuntuu siltä, että haluaisi tuntea, että miten sun sormissa tuntuu se, kun sä soitat rukousta tai, tai rukoilet musiikilla. Mä niin kuin,
tuleeko siihen joku erilainen herkkyys, tuleeko siihen joku erilainen sydänyhteys, erilainen tunne, erilainen ajatus tai jotain? Kun minä esimerkiksi, kun mä puhun musiikista jolle, niin mä yleensä käytän musiikkia ollenkaan sanaa soittamista. Yksi on tällainen, kun tuli hyvä pianisti, tuli tänne, ei siitä ole kauaakaan. Ja sitten me soitettiin vaan ihan noin. Sitten mä ehdotin, että soita jotain sitä helmeilevää. No sitten siellä pianosta alkoi tulla tällaista oikein helmeilevää. Sitten ne sanoi, älä soita sit pianoa, soita sitä musiikkia. Ja sitten mä kerroin hänelle, että esimerkiksi sä oot hyvä, teet hyviä runoja ja kaikkea, sä oot hyvä taidemaalari, kaikkea, niin okei, ota se taulu ja soita se taulu. Niin se on ihan tämä, mutta nyt, tämä yksi, no nyt mä muistan, mikä se asia oli, mikä mulla on vasta tullut, että mulla on sellainen kyky, toivottavasti mahdollisimman monella on se sellainen kyky, että mulla on kyky sulautua siihen musiikkiin, mikä on menossa. Sen takia minua on voitu käyttää klassisesta ihan aivan free, ihan saumattomasti siis, ja mulla ei ollut mitään ongelmia siirtyä niin kuin näistä toiseen. Se on ikään kuin, sä osaat sulautua siihen, missä mennään. Kun usein se menee niin, että kun me tehdään jotain, niin sitten kun tulee se mun vuoro, niin sitten mä teen sen, minkä mä osaan. Mm. Ja silloin se on sen otsikon alla, mutta itse asiassa sillä ei ole mitään tekemistä sen kanssa, mitä ollaan tekemässä. Ja mulla on toi jotenkin, se on mä vasta tajunnut oikein, että yksi se salaisuuksia on just se, että tulee minkälaista tahansa, ja vaikka mä johtaisin sitä bändiä, niin mä sulaudun siihen, mitä ne muut tekee. Ja sitten yhtäkkiä se onkin niin kuin jalkapallon joukko, jossa niin kuin ne hyökkäysporukka, ne menee, ne on ihan yhtä samaa porukkaa, ne menee koko ajan. Siellä ei ole kukaan ei lähde sooloilemaan, vaan se menee tällä lailla, ja se on ollut näköjään. Ja mistä tämäkin tulee? Siitä, kun mä oon kokenut itseni niin arvottomaksi aina. Siis jos mulla ei ole sitä, niin mähän olisin maailman ylpein ihminen varmaan. Niitähän löytyy, että kuinka sankareita me ollaan. Ja niin siis Jumalahan käyttää meidän heikkouksia. Mm. Pitää ymmärtää se, että kun mä epäonnistun, niin no nyt tässä Jumalalla on taas mahdollisuus. Sä kysyit just tästä, miltä se tuntuu. No kun mä en ollenkaan mieti sit soittamista. Mulla on se edellyttää tietysti, että mä osaan ikään kuin ne sävyt ja kaikki asiat, joita mä en olisi tiennyt. Mä olin yhdessä kuuluisassa studiossa yhden kuuluisan pianistin kanssa Ruotsissa, Göteborgissa tekemässä levy, josta sitten tulikin tupla CD. Ja me yritettiin säädellä sitten tätä vähän ja 5 minuuttia ei tästä mitään tule, mentiin kahville. Ja sitten me mentiin sinne Göteborgiin ja kaikki oli ihan täysin ilmassa, että mitä tästä tulee, niin sitten sitä hommaa, se oli sellainen tunnettu ruotsalainen trumpetisti, joka omisti sen studio teki, niin mä koskaan kuullut, että se tuli sanoa mulle jossain vaiheessa, että mä ikinä kuullut tuollaista saksofonisoittoa, ja sä soitat, että koko ajan sun virre muuttuu, se vaihtelee koko ajan se sävy siinä fonissa. Siis ei se riitä, että sulla on hyvä ääni, kaunis, hieno ääni. No se on vaan kaunis ääni, mutta ei se ole se, mitä sun pitää sanoa. Pitää tulla siitä soittimesta, jos sä koet sen syvällä sisälläsi, niin sä saat soittimesta itkuu. Sä saat kaiken näköistä ilman, että sä ajattelet, että sä teet niin. Niin se menee jotenkin tällä lailla. Se menee ja sehän on meissä kaikissa, että miten me päästään siihen, että se menee sieltä siihen. Toi oli kauhean mielenkiintoista, mitä sanoit, että se tulee se tunne siihen ilman, että ajattelee, että tekee sen. No nyt yksi taas sellainen haaste. Sitten kun nyt kävi tämän koronan jälkiseurauksena kaikkiin, niin sitten lääkäri kielsi multa saksofonin soiton. Kyllä se varmaan tarkoitti huiluakin, mutta kun se ei maininnut huilua, niin, niin mä en voi soittaa sitä, koska mä oon sen verran vanha, että no verisuonet tuolla päässä ne ei ole enää ihan niin joustavat kuin nuorena. Niin
niin sitten mä saatoin soittaa vaan huiluun ja sitten miten tämä mennään eteenpäin. Tehän tiedätte, mutta täällä on sellaisia, jotka ei tästä tiedä, niin asiaa, niin mietin, miten tämä homma, ajatellaan nyt, hei, kuka se olikaan, niin Saara, sä soitat hanuria, sä soitat haitaria, okei. No nyt tulee lääkäri sanoo sulle, kun ei se käy, mutta niin sä saat soittaa huuliharppua. Mm. Sitten sulla on kumminkin ne samat keikat ja pitäisi saada se sama asia ulos. Niin siinä on, ja sitten kun Jumala ei ole sellainen, että no ei, voi, ei se nyt onnistunut, voi, kun sillä on ihan väärä soitin nyt, ei se nyt voi onnistua. Kyllä se voi onnistua. Niin sitten mä joudun huilulla hakemaan niitä, ja ne on sellaisia äärettömän hienovaraisia asioita, ja ne ei tule koskaan silleen, että sä tietoisesti teet jotain, vaan sä haet sitä asiaa niin kuin monta kertaa, kun mä sitten soitan jonkun puolesta, jonkun kohdalla menen, ja niin sitten kun mä sitä sävyä, mä yritän, niin kuin, mä soitan sitä huilua, mutta mä yritän niin kuin sanoa jotain se kyseiselle henkilölle. Kun mä yritän sanoa sille jotain, se todella tapahtuu siinä. Se tapahtuu siinä, että tämä on sellainen, tämä on vaan mitä mä voin näistä kertoa. Nämä voi olla vaan niin kuin vihjeitä siis ihmisille. Ja tähän liittyy hei erittäin syvällisesti, joo, mutta kellohan on vielä niin vähän tässä. Asia, tämä armo-asia otetaan sitten myöhemmin esiin, koska se liittyy tähän äärettömän tärkeään. Voisitko sä vielä, ennen kuin mennään siihen armoon, niin palata niihin alkuaikoihin, että kun sulla syttyi se halu soittaa ja se ensirakkaus syttyi musiikkiin tai soittamiseen tai mitä se nyt oli, niin voisitko sä kertoa niistä ajoista vielä vähän enemmän? No joo, mä olin tullut Ruotsista 12-vuotiaana ja se paikkakuntaa kuin Inkeroinen, niin mä luulen, että mä olen ihan kuin joutunut kuuhun tai johonkin, taas siirretty johonkin ihan sellaiseen paikkaan. Sitten jossain vaiheessa, se oli kyllä hienoa aikaa, niin en mä tiedä miten paljastui, että mä olen jollain lailla musikaalinen, niin sitten mä sain tuollaisen kitaran, ihan tuollaisen vaan. Ja sitten yksi työjohtaja, niin se opetti mulle kitarasta sointua ja tällaisia vähäsen. Mutta mulla on ollut se, koska mähän on insinööriaivoinen, se, että mä aina surru sitä, että mä yli kaiken mä rakastan, kun tulee tännekin, tulee sitten, se on insinööri. Mm-hmm. Tai joku tällainen, ai insinööri. Mä ajattelen ihan kuin insinööri. Mä opin sitä soittaa sitten, tällaista se oli, oi Emma, oi Emma, oi Emma, da di da. Ne oli tällaisia kupletteja, mä opin nopeasti soittaa niitä ja sitten mä opin nuotit saman tien, koska musta se oli silkkaa matematiikkaa ne nuotit, että mä opin ne saman tien siinä sivussa ihan. Ja tämä, sittenhän mä opin soittaa, mä 3 vuotta siinä mä olin sahalla töissä koko ajan 6 päivää viikossa siis. Lauantai oli vaan 6 tuntia. Niin sitten siinä ajassa, että niin hirveästi ei harjoittele, mutta tuli aika hyvä kitaristi. Mutta mä soitin ihan väärällä tekniikalla, että mä olisi kenenkään muunkaan voinut soittaa muuta kuin yksin. Mutta sitten mä menin Ruotsiin takaisin rengiksi ja mä myin tietysti sen kitaran pois. No nyt se olisi haluttu tuonne jatsimuseoon, mutta kun ei sitten enää löydy mistään, kun se on jossain Ruotsissa. No mutta tälleen se meni, se oli se vaihe ja mä lopetin sen. Ja sitten tämähän on just kuuluisa juttu, että sitten mä olin siellä, asuin autiotalossa siinä isäntäperheen talon vieressä siellä asuin. Kävin Uppsalassa aina välillä, mä näin saksofonin ikkunasta, mä ostin sen ja sitten siinä oli jotain ohjeita, niin sen perusteella mä kokosin sen saksofonin, koska mä en yhtään tiennyt, mitä sillä tehdään ja miten se toimii, muuta kuin siihen puhalletaan. Että se alkoi tällä lailla, että se alkoi myös ihan pohjalta. Nämä on kaikki ne tiedot, mitä mulla oikeastaan oli olemassa. Ja Oliko se sitä ensirakkautta jo silloin? no oli se jotenkin, no musiikki ilmeisesti vetosi minuun. En mä sitä osannut sellaisena ajatella, koska mähän tein muuta. Mä olin renki ja mä olin tässä Tartin
töissä Ruotsissa ja opin ruotsin kielen ihan niin kuin pitää, että puhuin kuin ruotsalainen ja ajattelin ruotsiksi. Ja se on ollut mulla, en mä tiedä, mutta kun tämä on mulla, kun mä joskus sanoin, että toi Jumala ajatteli, että tosta äijästä mä teen muusikon. No sehän mä sitä tiedin, mitä Jumala ajatteli, mutta se oli näin, se meni tällä lailla. Mm. Että, no joo, sitten mulla oli se sitten siinä se saksofoni ja sitten mä opettelin pari kappaletta niin kuin Moonlight Serenade ja ei se mitään jatsia ollut, mutta tällaista mä osasin pari ja sitten pitikin tulla Suomeen syyniin. Syyniin. Mä tulin sitten Suomeen syyniin ja mä osasin ihan vähän saksofonia, mutta mä olin heti jossain tangobändissä siellä. Soitin sitten soitin niitä tangoja, sitten mä joudun armeijaan, no siellähän se soitto loppui sitten taas kokonaan, koska en mä ollut siihen aikaan oikeastaan mihinkään kaartin soittokuntaan menty eikä mitään tällaista. Ja sitten kun se oli ohi, niin sitten mun piti myydä taas kaikki soittimet, että mä sain rahaa, kun oli työttömyyttä, pääsin Ruotsiin töihin. Sellutehtaalla pakkasin vuoden 200 kiloisia massapalveluja, enkä mitään soitinta nähnytkään koskaan. Mutta se Mutta oli mites tämä yksin soittaminen ja sitten bändissä soittaminen, niin oliko se niinku palkitsevaa se bändissä soittaminen vai oliko se niinku yksin soittaminen yhtä palkitsevaa? niin on yksin soittaminen teki se, että mä opin sitä soittamista. Mutta kyllä se bändisoittaminen, sehän oli ihan aivan oleellista. Se oli oikein lottovoitto. Se oli sellainen, vaikka se oli sellainen bändi siellä Inkeroisissa, niin se oli erittäin kova bändi. Siinä oli soittajia, jotka oli voittanut solistipalkintoa. Kaikki ne meni 7 aina töihin aamulla. Se oli tällä ja siellä me soitettiin erittäin hyvin sovituksia. Me soitin baritonisaksofoniin. Ja siellä mä opin hirveästi, ihan hirveästi asioita soittamista. Mm. Et sekin oli vähän niin kuin Jumalan johdatusta. Eikä ihan vähäkään. Sä Kyllä pääsit niinku tavallaan kouluun siinä. minä se oli tällainen, että mä opin sitä soittamista ja sitten ei sattuman kautta, vaan tilanne, missä sitten tuli vihje, että voi pyrkiä Sibelius Akatemiaan. Ja sittenhän opettelin huilua soittamaan, ostin, se piti olla hirveän helppo juttu, mutta mulla meni 2 viikkoa ennen kuin mä sain eka äänen edes, koska ainoa ohje, minkä mä sain, että niin kuin pulloa puhaltaisi. Siis että kaikki oli tällaista ihan jotenkin Jumala piti huolen siitä, että kun kukaan ei pääse puuttumaan, että miten mä ajattelen musiikista. Se perustui ihan mitä mä ajattelin ja sitten myöhemmin selkeästi se meni ollenkaan niin kuin minä ajattelin. No, sitten, että tämmöisenä aasisiltana siihen armo-osaan, niin mä oon joskus sulta kysynyt, että miltä susta tuntuu soittaa näiden kaikkien aloittelijoiden kanssa ja amatöörien kanssa? Niin varmaan sun vastaus on ollut, että armo, kun me ollaan nähty sut telkkarissa ja joka paikassa ja bändeissä ja sä soitat kovien ammattilaisten kanssa, mutta kun meidän uskovaisten joukossa sä soitat kuitenkin paljon niin kuin amatöörien kanssa. No, Olisiko tämä ihan, hyvä aasinsilta siihen armo mä, mähän vastasin sulle jotain, että niin, ne, ne, siis jos ei mulla ole sitä, että mä soitan niin mietitään Jumalaa. Miten meidän kanssa oli. Tämähän oli se mun vastaus siihen, että se oli siinä, että ajattelin, eihän täällä ole kuin pelkkiä amatöörejä. Jos joku luulee olevansa ammattilainen, niin se ei kuulu siihen joukkoon ollenkaan. Tämänhän mä sulle vastasin. Tuli heti sitten kohta, mikä se voisi olla. No se on, no ilman muuta ajattelee, mitä Jumala ajattelee meistä, niin kyllä mun pitää pystyä. Se ei voi olla se, että se on, kyllähän se ensi olihan se hankalaa. Ensin niin kun se tulee tällaisena ilmi, että sitten kun mä oon pyydetty tietysti vähän joka paikkaa soittamaan, mutta usein kun seurakunnassa ja näin, niin se tehdään, mä ymmärrän sen nyt paremmin, tehdään silleen, että he asettaa ehdot, millä ehdoilla mä menen sinne. Sitten taas kun mä oon tuossa maailmassa, niin ne pyytää minut sen takia, että mä teen niin kuin mä teen. Se on, ne haluaa mut sen takia, että mutta siellä se on, ja nyt mä oon ymmärtänyt sen jälkeenpäin, se menee siitä, se
mä oon soittanut niin monissa, ja sitten jotkut seurakunnat on ollut pystyssä 30-40 vuotta, niillä on se oma viinileilinsä. Ja Mm. sitten monet sitten ne katkeroituu siitä, kun ne menee sinne, niillä on se oma uusi viinileili, eikä kukaan haluakaan sitä. Ei Niin. tietenkään, johon Jeesuskin sanoi, että ei pidä mennä. Sen rikot sen. Niin jos sulla on se toinen viinileili, niin jos joku haluaa sitä, niin menet, jos ei, niin sitten se vaan juot sitä viiniä, mitä ne juo. Niin se menee sillä lailla. Että on koko ajan, siis kaikki nämä vuosikymmenet se on ollut kumminkin oman, tämä on niin kuin paradoksi kaiken aikaa, että sä teet parhaas, mutta silti sä joudut koko ajan luopumaan. Mikä tahansa se on, siitä parhaastakin joudut luopumaan, mutta sun pitää tehdä se parhaas. Mutta sä et voi sitä omaa parastasi niin kuin näyttää, että näin se menee. Kyllähän mä oon tajunnut, että sit toi ylistys ei nyt toimi ollenkaan, kun pääsis nyt tuohon lavalle, niin näyttää. Sitten mä tiedän, että eihän siitä tulisi yhtään sen kummempaa. Ei mitään ei tapahtuisi. Ei mitään. Me ei saada mitään aikaiseksi, vaikka me oltaisiin kuin hyviä, jos ei se ole silleen, että Jumala haluaa sen tehdä. Ja kyllähän se on nähty, ja tämä on ollut todella, nämä viime vuodetkin kaikki, siis kuinka mä kiitän sitä just, ketkä sen aloittikaan, miten se on tämä Aamut Suuvi, missä ollaan, nyt on 4 vuotta. Nyt mä oon se, joka otan vastaan, joka tarvii sitä. Siis mua ei enää oikeastaan tarvita siellä, mutta mä tarvin sitä. Joo. Mä tarvin minua, mutta mä tarvin sitä. Ylyksellä, jos otetaan armosta, niin siinä mä jättäisin sen vaan kesken, mä sanoisin yhden asian. Siis esimerkiksi vuosi 8, kun mulla on ollut se kirja, tämä Oivallisen kirkastama armo, mutta mulla on nämä alkuperäiset tässä, niin sehän etenee silleen, siinä menee niin kuin toisella lailla, niin vuonna 8, miettikää niin pitkä aika sitten, niin mä oon tällaisen kirjoittanut tänne, mä löysin tämän sitten taas vahingossa, että tämä armohan on älyttömän tärkeä asia kaikessa tässä. Sen, kun mä puhun, niin kuin mitä on tässä tähän mennessäkin tapahtunut ja miten mä pystyn luopumaan kaikesta näin, se johtuu, tämä armo tekee sen. Ja siinä on tällainen, ensin kun mä itse tämän luin sitä alun, mä en oikein, että mitä mä oon tähän kirjoittanut, että oikeastaan ymmärrä, mitä armo on, ennen kuin tulet siitä riippuvaiseksi. Oho, ihana. Niin, Ihana. mitä, tämä on erittäin, tässä on sitten kyllä se vastaus, mutta että, niin mitä se merkitsee, kun mietitään nyt, kun mietitte, et oikeastaan ymmärrä, mitä armo on, ennen kuin tulet siitä riippuvaiseksi. No millä lailla me koetaan tämä armo? Mikä se on meille? Yhdellä se on yhtä asiaa, toiselle se on toista asiaa, koska me mennään eri paikassa ja meillä on erilaiset taustat ja kaikki, niin se, että sä et ymmärrä tätä armoa oikeastaan ennen kuin tulet siitä riippuvaiseksi. Mitä se tarkoittaa tulla siitä riippuvaiseksi? Se on erittäin hyvä kysymys. Mä itsekin, kun mä luin tätä, mutta sitten tässä on tämä jatko, niin kaikki, sitten siinä on enemmänkin. Tämä olisi hyvä tällainen, nyt mä heitän kysymyksen, kuka kysyy, onko joku tulee, mitä se on ehkä vähän sellainen pitempi ajatusjakso sitten, tajuu sen. Mulle tulee mieleen se, kun sä sanot, että miten rukoilet, kun sulla ei ole sanoja. Niin jotenkin samaan sarjaan kuuluu toi ajatus, että tulla armosta riippuvaiseksi. Että se on jotain semmoista niin syvätasosta, että ei ole sanoja. No ehkä mun pitää sitten sanoa se jatko. No, se on seuraava lause tässä. Se tapahtuu silloin, sitten te ymmärrätte tämän, se tapahtuu silloin, kun vääryyttä koettuasi tajuat tarvitsevasi armoa, et oikeutta. Wow. Tarvitsit armoa armahtamiseen. Hmm. Siihen sä tarvitsit sitä. Ja nyt mä tulee vaan mieleen isämeidän rukous, kun siinä on, että vaan pyydetään, että anna meidän tänä päivänä jokapäiväinen leipämme. Anna meille anteeksi meidän syntimme, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet.
ja se kuinka paljon, ja tässä se, että miten paljon, kuinka riippuvaisia me ollaan tästä arvosta. Se ratkaisee, miten paljon me ollaan annettu anteeksi. Mutta mä menen vähän taaksepäin pari sivua, koska usein tämä menee niin, että ensin mulle tulee juttu, sitten se vastaus tulee muutaman päivän myöhemmin, niin se menee näin. Mutta jos joku on väärässä minun suhteeni, enkä minä käytä Jumalan minulle antamaa armoa, siihen se on tarkoitettu. Tässä just se. Siihen se on tarkoitettu häntä kohtaan. Olen minä paljon enemmän väärässä, etten olisi peräti heittämässä saamaani armoa pois. Mä luen tämän vielä kerran. Mutta jos joku on väärässä minun suhteeni, enkä minä käytä minun siis syytetään, enkä minä käytä Jumalan minulle antamaa armoa, siihen se on tarkoitettu. Siis se ei ole vaan se, että nyt meidät on armahdettu. Se on niin kuin tällainen armolahja. Se on tarkoitettu kaikki, mitä Jumala meille antaa, kun me saadaan, ja se on meille hyväksi. Se on tarkoitettu käytettäväksi. Meidän tulee käyttää sitä eteenpäin, koko ajan eteenpäin. Häntä kohtaan olen minä paljon enemmän väärässä. Siis mietitään sitä nyt se, kun se yksi kuningas antoi sille yhdelle hirveän velan anteeksi. Sitten se sai sen velan anteeksi ja sitten se näki yhden kävi kurkusta kiinni, kun se oli muutaman denarin velkaa. Niin tässä just hän ei käyttänyt sitä saamaansa armoa siihen, mihin se oli tarkoitettu. Hänen olisi ollut pitänyt antaa anteeksi tälle seuraavalle. Ja just tämä on se, ja silloin olen minä paljon enemmän väärässä, etten olisi peräti heittämässä saamaani armoa pois. Näinhän siinä käy se, joka sai vain se yhden talentin. Se menetti sen, kun se piilotti sen, eikä se käyttänyt sitä. Eli just, että et oikeastaan ymmärrä, mitä armo on, ennen kuin tulet siitä riippuvaiseksi. Ja se on niin, me ollaan älyttömän riippuvaisia tuosta armosta, koska meidät on armahdettu. Miettikää, meidät on armahdettu. Niin siis meidän pitää tehdä jotain. Me saatiin jotain. Ei me voida saada oikeastaan Jumalalta sen suurempaa asiaa kuin että meidät on armahdettu. Kyllä se nyt oli kova juttu, se tapahtui ristillä. Jumala armahti ihan jokaisen, ei sellaista paskiasta olekaan. Se pitää sisällään sun Putinit, sun kaikki muut Hitlerit, ihan kaikki. Kaikki pitää sisään, mutta monet sitten ei käytä sitä ja sitten ne tuomitsee itsensä. Me ollaan niin riippuvaisia siitä. Tarvitaan, ja sitten mihin me sitä tarvitaan? Armahtamiseen. No, tämä on kaikki sellainen, mikä on vaikuttanut mun soittoon, siis ihan tietämättä, alitajuisesti. Mutta se on ollut pitkä matka, kyllä mä oon niin itkenyt ja kiristellyt hampaita, eikö kukaan ymmärrä? Eikö kukaan taju, kuin hyvä mä olen? Tai siis, näin puhu siinä sanassa vaan, että kun mä tulin uskoon, niin sehän oli se mielten se voitelu, minkä mä sain siis niin kuin soittamiseen. Kun mä ihmettelin, kun sellainen kalapali usein ulkomailla tuo, niin syntyi sellainen kalapali, kun mä aloin soittaa, ja musta ei ollut yhtään mitään. Ja sitten sellainen hirveä kalapali tuli, että mitä tapahtuu, mitä on menossa. En minä tiennyt. Se oli näin. No sitten me tiesin kyllä myöhemmin, mutta se liittyy, ja kaikki tämä on lähtenyt, mitä mä oon kirjoittanut, se on lähtenyt siitä, että ei ole mitenkään hirveän hellästi kohdeltu. Ja kaikki on tapahtunut tahattomasti. Jotkut on tapahtunut katkeruuden takia, pettymysten takia. Sitten se pikku minä poika, niin mä oon joutunut sitten sen kohteeksi. Ja nyt jos mä voisin, jos ne tulisi tähän, niin mä halusin lohduttaa heitä. Se on niin hienoa ja tällainen on tämä. Joo. Ja sitten tähän liittyy nämä koettelemukset. Mä voin tämänkin tuossa ottaa. Mitä se on itse asiassa? Kun monet sitten ajattelevat, että nyt Jumala on vihainen mulle ja jotain tällaista. Kyllähän mäkin ajattelin varmaan joskus, mutta ei koskaan tullut kuumaa kiveä päähän. Ei mitään tällaista tapahtunut, että nyt kauhean kun mä olin näin ja nyt tätä on. Se on Jumalan koulu.
koettelemukset. Se on Jumalan koulu kirkkaudesta kirkkauteen. Älä jätä kesken. Älä pelästy testejä. Ja pakene johonkin ensimmäiseen. Mä olen laittanut sitä työpaikkaan, mitä tarjotaan. Jumala tarjoaa enemmän. Se on just se, että se on koettelemukset. Se on just siihen tulee tämä, mihin sä sitä armoa tarvitset. Se on se oli tämä sitten, mä muistan, että oli niin paljon näitä juttuja täällä, että kato, sekaisinhan mä menen. Eli onko se niin, että oikeastaan armo on se yhteyden edellytys tai rakennusaine tai joku semmoinen? Onhan se, kato, siis mikä on tärkein asia, mitä on tapahtunut, kun Jeesus oli maan päällä, kun hän meni ristille. Niin. Kaikki pois. Se on fakta, se pitäisi niin kuin tajuta. Hän hoiti, että se niin huono olekaan, etteikö se koskenut myös sinua. Mitä huonompi se olet, niin sitä enemmän se koski sinua. Ja se on, Ihan tämmöinen kommentti vaan teille, jos ette ole ollut klinikalla Aaltosten kotikokouksessa, niin siellä kyllä on sellainen armon ilmapiiri, että Junnolla ja Riitalla on sellainen lahja, että siellä on jotenkin kauhean helppo olla ja sellainen armahdettu olo, että siellä saa olla sellainen kuin on. Tietenkin me herkutellaan ensin ja sitten Junnu opettaa jotain ja sitten soitetaan jotain ja sitten taas puhutaan jotain. Mutta koko ajan on sellainen niin kuin, oikeastaan sellainen armahdettu olo. Semmoinen vaan kommentti, että kiitos molemmille siitä. Ja siihen tarvitaan Riitta ja Junnu, molemmat. no, tämäkin on kaikki, nämä on Jumalan suunnitelmia. Riitta taas on sellaiselta pohjalta on köyhissä, mutta hänen elämänsä oli turvattu lapsena. Mun ei ollut. Mä en tiennyt, mihin mä joudun tai mitä mulle tapahtuu. Niin sitten seköhän mä katselin tuossa pöydän toisessa päässä istui hän ja se oli moksiskaa ja se ihmetteli, mitä nämä ihmiset valittaa. Totta kai Jeesus rakastaa minua. Ja mä en ollut ollenkaan varma. Mä olin ihan varma, että se ei varmaan rakasta minua. Että mä en voinut uskoa sitä. Mun piti tutkia hirveästi asioita. Sitten mä täysin jossain vaiheessa, tossahan se Johannes istuu. Tuossa se istuu se, jota Jeesus rakastaa. Niin se oli mulle hirveä apu. Ja sitten tämä rukoileminen on tärkeää. Ja sitten siinä ei saa niin kuin turha mennä silleen siististi ja hienosti rukoilee Jumalan tavoin, jos tämän tekisit. Mulla on tapahtunut niin kuin mä oon kertonut tämän kyseisen pöydän ääressä. Jossain vaiheessa, mä olin siinä vaiheessa, mä löin nyrkin pöytään ja sanoin Jumalalle, tee jotain, musta ei tule koskaan kunnon kristittyä. Ja siellä tapahtui sellainen herätys siellä taivaassa, ne alkoi tekemään jotain. siis tämä on niin, tätä voi nauraa, tämä on niin hauskaa ja tämä on ollut ihan hirveää. Olisiko sille Riitalla jotain kommenttia kanssa kuitenkin, vaikka se sanoi, että ei se mitään puhu? Kuuluuko sun puhe? Joo, ei ole mitään kuin, että aamen vaan kaikelle. Ei ole mitään. Se kuuluu. Ei. Niin, Näin on hyvä. niin. Meillä on nyt jo tunnin kestänyt tämä video, että mites sä, Junnu, sanoisit tämmöiseksi rohkaiseviksi loppusanoiksi tai rukoukseksi tai miten vaan? Joo, no ventsaan, että kyllähän täällä tietysti varmaan, Voitaisiin niin sen jälkeen katkaista tämä taltiointi ja jutella vielä ihan vapaammin. Niin jos mä ottaisin tästä psalmista 51 ja 19 vielä. Se kaikki, mitä mä oon kirjoittanut, se vei monta vuotta, mutta mulla on saarnaajan raamattu, niin ne on siellä ylhäällä hyvin pienellä kirjoitettu, aina lisätty, niin tässä mä oon koonnut kaiken, mitä mä oon siitä saanut. Sääritty henki ei nuole haavojaan, vaan on sisäisesti parantunut ja ehjä. Se on Jumalan rakkauden henki sinussa. Se on varmaan ollut eka, sitten on voinut mennä vuosi taikka, niin identiteettisi on Jumalassa.
ei sinussa itsessäsi. Tunnet, kuinka kaikki elämäsi palaset loksahtavat paikoilleen. Se on se, kun tajuu, että tämä särjetty henki, se on Jumalan rakkauden henki sinussa. Ja sitten tässä se jatkuu, huutomerkki tässä vielä. Ilman särjettyä sydäntä emme pysty ymmärtämään synnin todellista olemusta. Mikä se on? Tottelemattomuutta Jumalaa kohtaan. Jae 6 siinä, kun Daavid myöntää, että sinua vastaan minä olen rikkonut. Kun mä luin tätä silloin alussa, mä motkotin Jumalalle, mitä sen tollaisesta äijästä voit sanoa, että se on muka sun mielenmukainen mies, ja se teki kaikkea tollasta, ihan törkeän pahaa. Niin mä oon täynnä, se johtuu siitä, että hän otti aina vastuun siitä, mitä hän teki, eikä syyttänyt muita sitä. Että Batsepa oli niin kaunis siellä katolle, mä otin tietysti sen, koska mä oon kuningas, mä saan ottaa kenet mä haluan. Ei, kun hän myönsi, että hän on syyllinen. Ja silloin, tämä on se armo. Se armo tulee just siitä. Murtunut henki hakee aina avun tai ratkaisun Jumalalta. Se on elämistä totuudessa. Tässä on tämä Raamatun paikka, mä menen yli. Synnistä koemme vapautuksen vasta, kun särymme Jumalan edessä. Koska kun me särytään Jumalan edessä, niin silloin me koetaan tämä Jumalan rakkaus. Ja se on ollut tässä koronankin siinä loppuvaiheessa, se oli sellainen siis ällistyttävä juttu. Elämämme palaset, viha, kauna ynnä muut sellaiset, on säryttävä jauhoksi asti, jotta Jumala voi valaa meistä uuden astian. Daavidin suuruus ei koskaan syyttänyt muita omista teoistaan. Joo, kyllähän mä oon Jumalalle yrittänyt, kun toi tollanen oli, niin Jumala sanoi mulle, Junnu, älä viitsi, mä haluan kuulla sun juttujas. Mä en ole sun menneisyytesi, mä oon sun tulevaisuudessa. Mitäs tälle asialle tehdään? Ja siinä tulee tämä just, että kun ei kaikki kumminkaan tiedä, niin me käytän tällaisia, koska mä oon kaikki kokenut niin kuin fyysisesti, niin se, että jos vaikka saat, nyt puukolla isketään sydämeen ja sä oot vielä hengissä siinä ja viedään sitten äkkiä teholla leikkaussaliin, sieltä tulee sitten sydänkirurgi alkaa leikkaamaan sinua. Ei hän kysele, minkä näköinen sua löi, minkälaisella ja miksi löi. Hän tekee kaikkensa, jotta sun sydämestä tulisi terveeksi. Ja tätä Jumala haluaa meistä. Hän ei ole siitä ensisijaisesti kiinnostunut siitä, että kuka teki jotain, mitä sinulle tapahtui, vaan haluat sä, että mä korjaan sinut. Ja siinä tulee just tämä, että pienikin oivallus Jumalasta on valkeutta. Se on valkeutta, joka loistaa sinun omasi sydämeesi ja poistaa siellä olevaa pimeyttä. Ja tämä erotan valkeus ja valo. Valo, humanismissa on valo ja kaikkien järjen valo ja kaikki, mutta se ei synnytä sinua uudesti. Mutta valkeus on joku, se on sellainen, sitä mä vähän niin kuin pahoittelen, kun nykyään ei usein käännetä uusimmissa käännöksissä, valkeuskin käännetään valona. Mutta kun musta valkeus on jotain sellaista, joka ei ole silmin näkyvää. Se on jotain, joka se valaisee ei mitään muuta kuin sun sydämessä. Se valkeus, se on sun sydämessä valaisee. Ei mitään muuta. Valkeus voi olla vaikka mitä. Nyt tulee kaikki nämä keinoälyt, tekoälyt ja kaikki, niin vaikka olisi kuinka hieno, niin ei ne synnytä sinua uudesti. Mutta Jumalan valkeus, kun tulee sinuun, siinä sanansa kautta, se synnyttää sinut uudesti. Susta tulee uusi luomus. Ja sen jälkeen sä tunnistat Jumalan. No niin, no tässä sitten okei. Synnistä koemme vapautuksen vasta kun särymme Jumalan edessä. Elämämme palaset, viha, kauna ynnä muut on särryttävä jauhoksi asti, jotta Jumala voi valaa meistä uuden asian. Daavidin suuruus ei koskaan syyttänyt muita omista teoistaan. Meidän tehtävämme on vastustaa syntiä, ei keksiä sille selityksiä. Sitähän me tehdään vaikka kuinka paljon me keksitään selityksiä, kun tehtiin tätä. Mutta Daavid ei syyllistynyt tähän koskaan. Hän oli ihan tavallinen kuolevainen, mutta silti, tämä erottaa jotenkin sen. Me voidaan olla ihan tavallisia kuolevaisia ja me kompastellaan koko ajan, mutta jos meillä on tämä tietoisuus siinä, että me vastataan niistä itse ja mennään Jumalan eteen, se on jännä juttu.
ei niin pahaa syntiä ole, kun mennään hänen luo, niin hän pyyhkii sen pois. Hän teki sen ristillä jo. Mm. Hän teki sen. Ja sitten tapahtuu joku kumma juttu. Sitten murtuneisuus sydämen ympärillä olevan kuoreen pirstaleiksi menemistä. Mä oon puhunut tästä, että usein musiikin kuoren pitää mennä rikki ja sitten rukouksen kuoren pitää mennä rikki. Vasta kun se kuori menee rikki, niin sitten Jumala pääsee sinne. Okei, tässä se on. Piste, aamen. Kiitos Junno. Tässä tulee kyllä sellainen tallenne, että pitää kuunnella varmaan moneen kertaan. Ja mä kiitän kaikkia osallistujia ja nyt katkaisen tämän tallentamisen ja sitten avataan keskustelua enemmänkin.